Nyt olisi moottori hankittu kuntoon ja kansinyppästö irti. Kiitos vaan Jopes Garagelle, että sain tosiaan tän nopsasti hankittua. Mutta joo, lähdetään tosiaan nyt tämä tästä purkamaan ja tosiaan tuon nokan mä tuosta irrotin jo tuolla pihalla. Niin hyvä alkaa värkkää tässä keittiön pöydällä. Tuommoista likasta kantta. Mutta joo, tarkoitus olisi ekana nyt purkaa tämä. Eli siis venttiilit pois. Ja sitten olisi tarkoitus vähän portata sitä. Ja katsoa näitä kanavia ja sitten läpätä kans mun venttiilit. Mutta katso nyt mihinkä tällä videolla päästään tai mihinkä asti. Mutta eiköhän aloiteta. No niin, lähdetäänpäs liikkeelle näiden venttiilin nostimien irrotuksella. Ja näissä on tosiaan ne simmilevyt, säätölevyt tosiaan venttiilin välyksille. Eli nämä pitää tosiaan sitten muistaa tämä oikea järjestys näillä. Muutenhan se menee pieleen. Mutta mä nyt vaihan tuon nokka-akselin tuohon, niin sillä ei ole mulle niin merkitystä, mutta se kumminkin kannattaa tosiaan muistaa, että näissä on eri paksuiset nämä säätölevyt tosiaan. Ne on näitten oho, ei lähtenytkään ihan noin helposti. Ne on tosiaan näitten päällä nuo. Tossa näkyy nuo. Saa tosta vaan pois, kun tonne vaan laittaa jonkun väliin ja nostaa. Niin saa tosiaan nää venttiilivälyksen säätelevän tosiaan tosta irti. Näin paljon maksa kappaleelta. Joku se euro ei ole kovin kalliita. Toivotaan nämä tosiaan täältä nyt eka pois. Ja tosiaan säilytetään tuo järjestys. No on se sitten helpompi laittaa erilaistakin nokkaa tonne, kun ne on edes niinku suurin piirtein siellä. Kyllä niitä varmaan vähän joutuu vaihtaa, kun mä vaihan sen mun vähän kireemmän nokan tosiaan sinne. Sitten kun mä otan kassaan, tai mulla olisi 2 nokkaa, mä voin tehdä niistä sitten vielä omaa videota myöhemmin. Tähän tulee sitten muutakin muutosta kyllä kuin se pelkkä nokka. Mutta nypätään nämä nyt tästä pois, niin päästään jatkamaan. Ne oli kaikki ihan hyvässä kunnossa. Paremmassa kunnossa kuin vanhassa moottorissa, mutta siinä on se rajumpi nokka, niin sekin voi vähän niitä ehkä kuluttaa enemmän. En tiedä. Luultavasti. Mutta joo, sitten me lähdetään näitä irrottamaan. Mulla on noille oma työkalu, niin mä näytän kohta, miten se tehdään. Me käytetään tässä tämmöstä OHC-moottorille tarkoitettua jousen puristinta. Tai venttiili-irrotuslaite, mikä tää nyt onkaan nimeltään. Niin OHC, eli onko se overhead camshaft. Eli siis moottori, missä on nokka tosiaan täällä kannen päällä, niin kuin tässä oli justiin tämä. Niin tämä käy justiin tähän. Tämähän on tosiaan Punto Fire moottori. 1.2 ja 8 venttiilinen. Niin kuin näkee, että sillä 8 venttiiliä on. No, lähdetään tätä nyt tästä purkamaan niin tällä laitteella. Eli toinen menee näin helposti, eli
Lähdetään täältä vaan liikkeelle. Elikkäs tämä pää asennetaan tänne jousilautaseen. Vai mikä tää nyt onkaan nimeltään. Ja toinen tulee venttiiliin sitten. Eli se tulee täältä vaan. Tuo tulee tonne keskelle. Ja toinen pää tänne venttiiliin mahdollisimman keskelle. Sitten vaan laitetaan sopiva kireysaste ja näin, ja se on nyt siellä. Sitten tänne päähän voi joutua vähän kopauttamaan. Ja tuo irtoaa tuo lukitus täältä. Se voi olla vähän jämähtänyt. Katsotaan nyt, miltä tää näyttää toistakin puolesta. Eikä se on vaan tuolla venttiilin keskellä tuo. Sitten lähdetään kiristämään tätä vaan tästä. Ja nyt se jousi puristuu tuolla koko ajan. Sen verran, että saan sen verran puristunut, että saadaan nuo lukkosokat tuolta pois. Nyt se varmaan taisi olla. Joo, tuolla näkyy. Sitä nyt saa helposti pois. Tämmöisellä perus magneetilla. Tää on tosi helppo irrottaa. Elikkä täältä vaan. Noin, se lähti ensimmäinen. Toiselta puolelta toinen. Noin, ja siinä on nuo osat. Ja näitä ei kannata missään nimessä hukata. Nämä on erittäin tärkeitä. Mä pistin ne taas samaan paikkaan, missä on nuo muukin. Niin ettei noita vaan hukkaa. Sitten mä ainakin löystää tämä. Näin. Ja purkaa nämä loput osat täältä. Ja lähti tää lautanen. Jousilautanen. En ole kyllä ihan varma, että mikä tää oikein nimi on. Onko mä en tosiaan ole mikään ammattilainen, mä oon vaan tämmönen harrastaja. Tää tosiaan lähti nämä jousia. Tuo lautanen tosta. Sitten se venttiili vaan painetaan pois ja se on siinä. Ja tuolla pohjalla on vielä tämä vastakappale. Tämä nyt ei jaksa tuolta alkaa noukkimaan varmaan, vai lähtisikö se tosta helposti? Kokeillaan, jos me saadaan se pois helposti. Ja toi vanhassa moottorissa ne oli ainakin aivan jumissa, että näitä ei saanut edes pois. Joo, sekin lähti sieltä. Ja tää on tosiaan se jousen vastakappale siellä. Elikkä nämä on siellä niinku tällä lailla. Sitten tää on vielä tämä. Tämä menee tosiaan läpi tuolta vielä. Näin. Ja tällainen paketti. Nyt pistän nää tänne talteen. Ja sitten vaan seuraavaa samalla lailla. Näihin nyt ei mene kauaa näihin muihin, kun tää eka on saanut tehtyä. Niin. Eikä se menee aivan samalla tyylillä. Ja tuolta keskelle. Ja tämä laitetaan
Lähdetään sopivaksi tuo. Vähän kireellä. Noin. Sitten kiristetään vähän tästä. Sitten kopautetaan tänne. Joo, se irtos. Sitten vaan kiristetään. Noin. Sitten otetaan täältä nämä lukkosokat pois. Noin. Sitten me löysetään tämä. Näin. Sitten tynkätään täältä nämä osat. Ja panetaan venttiili pois. Ja se onkin siinä sitten. Täältä voi tosiaan pohjalta ottaa tämän vielä. Nämä on vielä yllättävän hyvin täällä kiinni nämä. Tänään kyllä varmaan pysyisi kyllä täällä paikallaan. Ja siinä oli toinen, eikä ei tähän mene kuin alle minuutti yhteen, kun tekee nopsaa. Viimeistä viedään. Noin. Siinä oli se operaatio. Jos kädet ainakin sotkee. Tuommoista palikkaa sieltä nyt lähti. Siinä uuden kannen tiivisten päällä tosta näkyy nuo osaset. Ja täällä tosiaan tämä kansi nyt purettuna aika pitkälle. Joo. Jatketaan seuraavalla kerralla nyt lisää. Jätetään nyt tällä kertaa tähän tämä ja katsellaan mitä tehdään sitten seuraavalla kerralla. Morjens.